Niin, tervetuloa Savohallin lehdistötilaisuuteen. Pilpas 69, Karhubasket 72. 3 pisteen vieras voitto. Paikalla päävalmentaja Janne Koskimies ja pelaajista Eemi Luukko. Aloitetaan Eemin kanssa. Oli varmaan helpottava voitto teille. No joo, todellakin. Nyt on ollut vähän vaikeaa saada tuo meidän pelaaminen samalla tuota sivulle, niin oli kyllä tosi helpottava voitto. Kyllä se on astetta mukavampi voittaa pelejä kuin hävitä. No mikäs tässä pelissä oli erilaista, mitä kahdessa ensimmäisessä? Me tuultiin kyllä tosi hyvin pelin alkuun, että hyvällä energialla, ja se on näkynyt kyllä treenissäkin, saatiin se siirrytty sitten tähän peliinkin. Alettiin näyttää yhtenäisemmältä ja enemmän joukkoilta, niin se oli kyllä iso juttu, että aloitettiin peli hyvin. Lehdistö. Verrattuna näihin kahteen ekaan peliin, niin oliko tämä peli fyysisempi kuin kaksi ekaa? Tempo ei ainakaan ollut ikään älytön koko ajan. No, kyllä en mä sanoisi, että oli fyysisempi, mutta kyllä niin kuin Vilpas on tosi fyysinen joukkue, niin kyllä, kyllä oli fyysinen taistelu. Siis ehkä iso juttu oli, että tiedettiin, että on vaikea pelaa, niin se oli yksi juttu, mikä oltiin varauduttu, että pitää aloittaa hyvin. Mutta oli se fyysinen ottelu, mutta ei ainakaan omasta mielestä fyysisempi kuin aikaisemmin. Joo, kiitos. Jolle muuta, niin kiitokset. Yes, kiitos. Taas sitten vielä ensin. Tähän siis. No, kiitos. Sitten jatketaan Jannen kanssa. Levypallot tänään teille plus 10. Oliko se yksi avaintekijöitä voittoon vai miten sä näet, mihin tämä peli oikein ratkesi? No, jos käydään peliä läpi, niin tosiaan ensimmäisellä puolella musta tuntuu, että tuossa puhuttiin siitä, että fyysinen peli, joo, korin alla tilanteita ehkä sitten tuommoinen linja oli niissä aika salliva tänään. Mutta sitten taas jos mä mietin, niin kyllä mun mielestä ensimmäisellä puolella Vilpas ei laittanut sellaista painetta meidän takakentälle, mitä nämä aiemmat joukkueet on laittanut, ja sen takia mun mielestä osittain oli helpompaa. Ja myöskin se, että me avattiin meidän hyökkäyksiä niillä paluskriineillä, että me saatiin muutamia aika helppoja suoraan rullaukseen, että siinä niin kuin näkee, että on aika homma alussa heilläkin ja sillä tavalla niin kuin tulee tuollaisia juttuja, että pystyy jollain ensimmäisestä palloskriinistä suoraan saamaan noin korkealaadun korintekopaikkoja, että sillä tavalla se oli helpompaa se korin tekeminen selkeästi meille tänään ensimmäisellä puolella, ja saatiin myös mietittiin 5-3 sisään ensimmäisen puolen, mikä on todella paljon meille. Ja oltiin niin siinä saatiin myöskin kaukaa muutama onnistuminen, että me ei ole kaukaa onnistuttu näissä aiemmissa peleissä, että se oli mun mielestä semmoinen iso asia, että päästiin siihen, saatiin hyvä johto, ja sitten toisella puolella niin meillä alkoi tulla taas paljon menetyksiä, tehdään toi meidän 15 korjohtamatta syöttöä 14 menetystä, mikä niin todellakaan hyvä ole, mutta se on nyt kuitenkin noin päin, että se ei ole se, että meillä olisi 50 menetystä enemmän, mitä meillä on myöskin monessa ottelussa tässä ollut. Vetäisit melko se S-hihastasi alussa, tai aloitus viisikolla. Yllätti varmaan kyllä Vilppaakin. Kerropa siitä vähän. No, se oli oikeastaan sellainen viisikko vaan, mikä meillä oli harjoituksissa vähän toiminut. Ja se oli ihan selvää, että me ollaan pelattu niin huonosti, että pitää koettaa sellaista, mikä on harjoituksissa toiminut, niin laittaa siihen, että se on ihan selvää, että oliko sitten se vai ei. Niin, että joka tapauksessa nyt saatiin parempia alkupeliin, mutta myöskin se jatkui siinä ekalla jaksolla kyllä hyvin sitten, kun ne pelaajat tuli sisään sen vaihtopenkillä, niin ei se mitenkään niin kuin siinä millään tapaa muuttunut, että pystyttiin jatkaa sitä meidän hyvää pelaamista siinä. Sitten Lehdistö. Toi Chris Brandonin sopimus on purettu, onko se ollut seuraava jo vai mikä on tapahtunut? Mikä oli? Oliko? Onko hän ollut seuraava? Joo, hän lähtee tästä uuteen entään huomenna sitten, että hän on löytänyt uuden seuran jo, ja oli tuossa vielä katsomassa peliä tänään jo, ja jatkaa tästä sitten ollaan aika paljon lähempänä Helsinkiä. Niin. Lähettekö sitten hakemaan uutta sentteriä vai nelosvitosta vai mikä teidän suunnitelma on? No, saat yleensä tietää nämä melkein paikallisen kuin meillä mukaan, että en tiedä, ei ole nyt tällä hetkellä, siis totta kai me tuodaan tähän sekä takakentälle vahvistusta ja sitten tuonne myöskin vielä niin kuin kahta pelaajaa ollaan tuomassa tähän näin lisää, että se on ihan selvä, että meillä on kuitenkin vaan sitten 10 pelaajaa nyt tässä tällä hetkellä. Tietysti Korni tulee 11 sitten, mutta tarvitaan
me aletaan myöskin FIBA-arvokisat ensi viikolla sitten, että tarvitaan tähän lisää pelaajia mukaan, että kaiken kaikkiaan niin sarjan alkoi meille vähän niin kuin väärää aikaa sillä tavalla, että ihan selkeästi, että kun varsin Henkka lähti tuossa vielä kesken pre-seasonin pois ja sitten kuitenkin taas Idi oli lähtökohtaisesti hankittu silloin Severin kanssa pelaamaan siihen takakentälle, niin selkeästi niin kuin pelaajat ei ollut oikeassa rooleissa ja se on aiheuttanut varmasti myös aika paljon turhautumista ja sellaista siinä niin kuin meidän pelaamisessa, että nyt koitetaan niin kuin tehdä liikkeelle, millä saadaan joukkueen pelaaminen paremmalla tasapainolla. Aina se vielä, että kun puhuit, että Severin kanssa olisi halunnut viihdytä hyvä, niin se, että monta kertaa tämän joukkueen rakentaa, tai se suunnitelma, mitä sä haluat, millainen joukkueen rakenne on, monta kertaa se on muuttunut, muuttuuko se vielä siitä, mitä se oli vaikka 2 viikkoa sitten? No, me tehtiin siinä mielessä todella hyvä ratkaisu, että me nyt ensimmäistä kertaa meillä on scoutti myöskin joukkueessa sitten, joka on auttanut meitä, että en tiedä mikä se viestimäärä, mikä siinä meidän valmennuksen ja hänen ryhmässä on ja ne skenaariot, mitä tässä tämän kesän aikana on jouduttu pyörittämään, niin kyllä se on ollut ihan niin kuin valtava, että siinä on ollut tosi iso apu se, että meillä on ollut scoutti mukana nyt sitten ja ollaan pystytty niin kuin, ainakin valmentajat jollain tapaa kuitenkin pysymään jäljessään tässä. Sieltä monesti tuntuu siltä, että tässä on niin kuin yhden kauden jo vetänyt läpi valmentajana, vaikka ei ole tämän peliä vielä pelannut. Että se on vain se realiteetti tässä hommassa. Ja se vielä Forza oli nyt tänään hallinnon katkosta, ei muutakin. Joo. Yes. No niin, kiitos. No niin, sitten Vilppaan vuoropaikalla kapteeni Koivisto. Toinen niukka kotitappio, tällä kertaa 3 pinnaa. Minkälaiset fiiliset pelistä jäi? No on totta kai päällimmäisen pettymys, kun tulee tiukka häviö ja niin kuin sanoit, toinen peräkkäin jo täällä kotisalissa tämmöinen tiukka häviö, niin ei se mieltä lämmitä. Positiivista mun mielestä on, miten me tultiin tuon alun jälkeen tähän pelin mukaan ja miten me pelattiin sitten niin kuin loppupeliin. Vähän tokaa erää ja sitten varmaan tokaa puoli aika, niin että jos niin kuin positiivisia hakee, niin se on mun mielestä hyvä, että se ilme oli erilainen. No se niin kuin pelaaminen ajoittaa mennyt koko ajan eteenpäin verrattuna lähdetään ihan pre-seasonista ekaan peliin, tokaa peliin. Mutta pitäisi vaan klassinen, että pitäisi saada sellaiset lyhyet pätkät hyvää pelaamista kasvatettua niin kuin sinne pidemmälle. Että jos tänään se oli, en ole sanoa 20 minuuttia, niin se pitäisi saada se nyt 30 ja meillä lähempänä 40, että jos ne pelejä haluaa voittaa. Että ei auta antaa tämän tasoiselle jengille noin paljon etumatkaa. Niin, onko se ehtinyt yhtä analysoimaan, mitä siinä ensimmäisessä jaksossa on tapahtunut? 15 hapata? No ei siinä ollut niin kuin mun mielestä mitään taktisia juttuja. Ne tuli hirveän höyryllä, mikä ei ollut meille mikään yllätys. Siitä oli puhuttu ja se nyt on ollut tässä heidän tavaramerkki aina. Mutta varminkin mikä tilanne heillä on ollut, että on ollut vähän vaikea alkukaudelle, niin kyllä se oli tiedossa. Mutta sitä se oli. Ei he tehnyt mitään. He vaan teki asiat kovemmin. Ja sitten että heitti muutamia heittoja sisään siihen alkuun, niin se niin kuin auttoi. Me vähän ei oikein saatu hyökkäyksessä niin kuin mitään aikaiseksi. Ja sitten vaikuttaa puolustukseen. Se oli klassinen telineisiin jääminen ehkä sitten. Ne tuli vaan tosi kohdalla. Sitten Lenski. Sä olet joukkueesta, mä tein henkilökohtaisesti niin. Säkin on mennyt koko ajan eteenpäin tuossa, niin se, että tämä toinen puolella olisi ollut varmaan kauden parasta, niin se, että missä kunnossa tällä hetkellä olet, niin jos ajatellaan klassista prosentteja, että onko 8 vai 9 vai? En mä tiedä, kyllä. Tuohon on vaikea vastata, missä kunnossa mä henkilökohtaisesti olen. Mä koen, että mä kyllä, varmaan jos lähtee vertaan johonkin vaikka viime edellisiin keväisiin, niin ei ikinä niin kuin ole siellä, missä syksy, kun kausi alkaa, mutta mä en ehkä niin näe, että vaikka itteni vaan, että se on joku ongelma, mä oon ihan tarpeeksi hyvässä kunnossa. Mutta joka syksy se on aina, että tulee uusi joukkue, niin siellä haetaan rooleja ja haetaan niitä juttuja, että mikä on parasta joukkueelle, mitä tehdään, miten saadaan kaikista pelaajista se paras juttu irti. Ja musta tuntuu, että me ollaan nyt tälläkin hetkellä vähän niin kuin siinä tilanteessa, ja se on mun mielestä joka syksystä ollut. Et sit siinä haetaan, että millaisia heittoja me halutaan kenellekin ja milloinkin, ja ei olla aina samaa sivua niittenkaan, niin en tiedä.
ja jotkut sitä takaa, että kun on ollut näkymättömämpi kentällä vai mikä. No ei ole ihan ylipäätään. Sulla oli pelannut Hanivarissa ja... Joo, mutta tuntuu, että ne on mennyt tosi paljon enempää ne vaivat. Niin. Se on nyt vaan kunto on tarpeeksi hyvä, mutta vaan pitää saada niin hommat klikkaa tuolla, niin ehkä sitten pääsee näyttämään. Joo, ja nyt joka 29 minuuttia kentäisen. Niin, no minuutit on ollut isot varmaan ihan liian isot sekas pelissä. Siinä pelissä en ollut tarpeeksi, koska niin. Se on huomassa selvästi kotona peli tää kotona. Mutta joo, en mä niinku sitä. Joo. Oliko muuta? Ei muuta. Se on mennyt päästä tämä Mikko suikku. Kiitos. Sitten Savolaisen Jussi. Ensimmäinen kysymys, niin et ole tietenkään mikään lääkäri, mutta onko sulla yhtään tietoa Rikulainen tilanteesta? Ei se nyt ainakaan hirveän hyvältä kuulostanut niin kuin se, että se jäi muutamaan tai jonkin kahden pelaajan väliin ja vääntys niin kuin siitä. Tietysti se aina vähän kuulostaa pahalta ja tuntemuksia niin kuin sisäpolvessa, niin nyt hirveän hyvältä kuulostaa, mutta toisaalta pystyisi tuossa sitä niin kuin koukistaa ja suoristaa. Se on nyt tuommoinen äkki mikä siinä tuli tietoon, mutta ei siinä tarkemmin. No tänään oli taas kotipeli, mikä olisi voinut kääntyä meillekin. Joo, vähän samanlainen. Ja toisin tosi siitä Kotka-pelistä, siitä ekasta matchista. Että oli kyllä niin kuin mahis kääntää molemmista peltiin takaisin ja parannettiin toisella puolella ajalla. Ja vielä lopussa niin oli chanssi, niin Kotka-pelissä missä tulee jäppi kuin sit se, että me ollaan kaksi pinnaa takaa ja me saadaan sillä kaverilla pallo, kenen halutaankaan ja sitten se valinta oli vaan tärkeää väärin. Sitäkin olisi mahdollisen voittoheitu vielä saanut ilmaan, mutta se päätös oli tällä kertaa ajo ja sitten me ei mitään saatu ja sitten vielä ihan en sano hyvä, mutta ok niin kuin heitto D:lle toki kaukaa, mutta ei se ketään lähellä ollut. Et, kyllä sitä taas tarjottiin. Veeristö. Vastustaja tavoittaa ilmeisesti vähän yllätty, kun te ette laittaneet alussa juurikaan painetta takamiehenne. Pitikö laittaa vai jäikö laittamatta? Jäi laittamatta. Et siitä puhuttiin toisella puolella, tai anteeksi puolella, että me voidaan laiskotella ja olettaa, että me mennään powerscreeneen alta, koska me ei ole koko kauteen harjoiteltu sitä, että me mentäisiin alta tai oltaisiin passiivisia siinä pallon paineissa, niin se niin kostautui aika pahasti niistä powerscreenitilanteissa, samaten niistä tuplapowerscreenitilanteissa, että ruvettiin menemään kahtakin jo alta, niin se ei kuulu siihen meidän juttuun ja puhuttiin siitä, että halutaan painostaa takureja ja halutaan niin kuin työntää heidät vähän kauemmas korissa niissä entry actioneissa, mutta niin kuin Mikko tuossa sanoi, niin kaveri tuli kovemmalla höykillä ja me ehkä sitten vähän siitä passivoiduttiin sitten sen takia. Ja varmaan toisin Kotka-pelissä siinäkin, että vaikka puhuit tuosta viimeisestä ratkaisusta, mikä kiinni otti, se, että eihän te siihen tätä peliä sinne. Niin, taas ollaan siellä ekassa erässä. Annetaan 15 eteen. Mutta sitten jatkossa nähdään, että ollaan me tarpeeksi fiksuja, että me opitaan niistä vai hakataan me päätä seinään ja tullaan taas jatkossakin perästi ja sitten katsotaan, miten lopussa käy. Molemmat tiukat on kääntynyt kaverille. Se on se vähän eri, että oltaisiin 3-0 kahden tiukan voiton ansiosta. Tai että nyt ollaan 1-2. Niin. Totta kai se niin kuin harmittaa ja mahikset siellä on, mutta ei se parannetaan taas seuraavaksi. Se vielä viimeisenä, onko joukkueen tai tavallaan tämä pelaajiston tilanne markkinoinnin tavallaan hiljennetty siksi aikaa, kun teillä on tämä syyskauden ainoa ruuhka tavallaan nyt? Niin kyllä me nyt tarvitaan joka jätkä, varsinkin kun Riksa nyt ei niin kuin pelaa, meillä on tähän nyt sitten viiteen kuuteen tulevan päivään niin kaksi matsia. Sitten meillä on sen jälkeen 10 päivän pelitauko.
katsotaan sitten mitä tehdään, mutta kyllä nyt tarvitaan joka ukko, niin voidaan mistä alusta lähteä niin tekemään yhtään mitään tässä kohtaa. Mutta olette sitten kartoittaneet vaihtoehtoja? No kyllä me tässä koko ajan mietitään ja katsotaan mitä missäkin on, mutta ettei me nyt sellaista niin kuin hätää. Kiitoksia.